I can't say what you're doing. Hey, sometimes I feel... Keskiviikkopäivä ja tultiin jotain vähän haskisafarin poikien kanssa ja kuvaa LTDllä. Vähän sisältöä ja lähdetään kohta kotikaan kokeilemaan, miten me pysytään koirien perässä noin kelkoina. Poikien kanssa tuonne 4 samaan aikaan pari fotoa tuonne ja sitten pikku luonnos sen jälkeen ja sen jälkeen mennään sitten saunomaan vielä kuvassa sellainen videosetti illalla ja situntemaille ja aamulla aikalaskut. Hey, jotain safkaa siellä kvissiä. When's the Finnish vlog coming out? Or the English version? Next year. Oh. Ensi vuonna ehkä englanniksi. Katsotaan. He's doing them, but in Finnish, like... Subtitles. Stealing my line, eh? Yeah, that's so good. Don't touch it. Oh, rude. Rude. Block Nation. Yep. So what are you doing? Paavo, missä me ollaan? Remember? En tiedä. Remember? Savutuva apajas. Savutuva. Mennään saunaa. Saunaa ja pikku illallinen siihen päälle. Kyllä. Kokemuksella kovalla niulla ja nappaa sieltä voiton Jyväskylän kisasta. Mielenkiintoista, mielenkiintoista ajatellen sitten maailmancupin taistelua ykköspaikasta. Kyllä, tuohon 50 sekuntiin voi periaatteessa upottaa meikäläisen koko elämää. Alussa menee ihan älyttömän hyvin. Tulee kurviin ja sisäjalka pettää. Liukuu tuonne laitaan, sen jälkeen Mirko pääsee kuittaamaan ykköspaikalla. Ja pitää todella hyvin sen paikan tomaan vielä tuosta kummusta. Ja saa sen verran etumatkaa, että pääsee kuittaamaan sisään. Alueella on kohta puolin haastattelu ja sinne. No hauska päivä oli, että eka hiitto oli pikkasen raskas, että kaaduin siinä ekas S-mutkassa ja sitten sain onneksi pari kaveri kiinni ja sen jälkeen oli oikeastaan aika hauska päivä ja toinen sijoitus. Isot kiitokset totta kai kaikille, ketä tuli kannustamaan ja paljon kavereita ja tuttuja täällä, niin huikea fiilis koko ajan ja vikaa kertaa nyt Jyväskylässä, niin hyvä lopettaa tähän.